前面，然后平安一开始，平安一开始。哎，我看不见。你都唔摸咯。我哋快乐。今日我哋慢条理啦，波嘢事。Paino vittuu, saatana. Helppoa katsomaan mennyt joskus. Hyvää päivää ja tervetuloa Damon kanssa. Mene säkin kotiin. Amerikasta asti haista poika itse. Yhdessä hypysää kesäpilattuun. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Me vittu. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vittujen vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitu mulkku. Älä hän kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksaa. Kahva ehto möllykkä tää sinullekin. Ei oo kuripet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Jaha, oletko sinäkin turruttamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaahea paikka tämä muolima loppujen lopuksi on? Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Helppoa ei ole tää! Ja väitte ole! Tää on kyllä yks kyrvän syyllä.
Ihtes mäkkee, saadana noin. Saatana, teijä otan kutsunu! Tätkylä yks kyrvä syy. Helppoa ei ota! Ja väitte ole! Kyllä yks kyrvän syyllä. Ei perkele mulla mitään ennen kuin maksaa. Jumalauta! Saatana mallasuuteen. Me sanoin... Perkele! Yeah.
mitä helvettiä? Vitun mulkku. Jaloviina ja asbestihanska. Vai maistusko mieluummin pitkät pystyt? Tuu muu. Haista poika itse. Painu vittuun sinne. Haista vittu. Tää on kyllä yks kyrvän syy. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytä sinne vähän lihaa? Mä oon näin juomis lopettanut. Se kuitenkin se ei ole niin saadaan. Haista vittuun. Painu helvettiin. Heitä ihtes mäkkee, saatana nulikka. Näeme. Mikä sinut tänne kirkon kylälle? Vitu mulkku. Painu vittuun, saatana. Haista paska. Joo. Moro. Painu helvettiin. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Sä sitten kyrret lahtis ja kaikki nuo roskat. Joo. Vitun dorkka. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Yeah.
Tämä on varmaan sitten sinun torta. Joo, joo, ja koetaan välli. Mitäköhän sinun lopettuu vielä kuin tolopilla? Torta. Mitäköhän sinun lopettuu vielä kuin tolopilla? Tää yks kyrväs. Vitu torkka. Ei oo maksamista. Maksamaan pitää jäädä. Saatanaa ei kuntoa. Ei ollu kaljallisessa. Ei ollu maksamista. Pysi. Painu vittuu. Kyllä mä oon tuolla. Kesä oli kuin kuuma lehmän henkäyttä. Sitä pois pesemään pyörillä poljettiin. Rata liian pieni ja siinä kesä. On sen päivä ja tervetuloa Neimon saattaa. Ja noista päivistä ei oo kurippet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Ei sitä mitään semmoista on. Mitä kysyttiin? Hän tulee päällistä. Oli laudassa, loi käärmeelle yhden pohjan. Amerikassa asti taloilla tilattu. Kentällä kevään ensimmäinen pallo kohtaa. Yhteensä hyketään kesään pilattu. Aita! Mennään kaljan viitosesti. Ja paljain takamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kyppikassia mallastin. Jos lukiolainen se parhaankin maniski. Eikö menettää peliä? Mitä muistaa tytöreen hymyillä? Miten se pitää laittaa? No kato, se tiesi, mä joudun veneen. Ja noista päivistä ei oo kurippet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Ja niistä ammetaan. Sillä hankia me sinne tukkaan. Niistä ammetaan. Mikä se on? Toinen saatana monimutkainen asia, että mä maalla itse kestä ossa. Pussi pysäkillä, joku oli mua vahvempi. Mene säkin kotiis. Se on helppoa, jos on mukana kaveri. Metsän läpi juosten oksat piiskas naamaa. Haista vittu! Mutta enemmän satuttiin olla pelkuri. Ja kun vähän kasvettiin, kaikki takaisin korkoinen maksettiin. Ja noista päivistä Bruh. Bruh.